Tässä on Laivat Edun aloitusnäkymä eli sähköposti. Siirryt SkyDriveen klikkaamalla tekstiä SkyDrive sivun yläreunassa. Dokumentteja pääset luomaan klikkaamalla auki riippuvalikon Luo, josta pystyt muokkaamaan uusia kansioita sekä pääset työvälineisiin Word, Excel, PowerPoint sekä OneNote, joka on muistikirja ja ryhmätyöväline. Klikkaamalla Word-asiakirjan auki, nimeämällä sen uudestaan ja klikkaamalla Luo voidaan luoda uusi Word-dokumentti. Yläosassa näkyy meille Wordissä tutut tekstinmuokkausvälineet. Ja kun olet tehnyt tiedostosi valmiiksi, klikkaa Tallenna levykettä. Tällöin pääset takaisin pois tilasta, kun klikkaat SkyDrive ja työpöydältä löytyy nyt tämä testilomake.